No niin, siitä se lähtee. Nää on komia värisiä. Jenssi ja kalat. On komia. On tietysti. Isompi kuin mitä tuohon ensimmäisenä. Sillä kun huomaa, niin herkkä vapaan hienosti kyllä tulkitsee näitä taimenen liikkeitä. Jarru ollaan pidetty aika löysällä, niin siitä johtuu toi, että kala pääsee noin paljon vetämään. Komia. Ihan nätti jo. Taas saadaan kun mä sen haukin. Oi! Noni, komia. Se on reissu auki. Se on reissu auki ja on ihan taimenen kokoinen taimen. Morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaankin vähän erilaisissa maisemissa. Kyllä, nyt lähdettiin vähän erämaa seikkailuihin ja vähän vaeltelemaan tänne. Ollaan Ruotsin maalla ja lähdettiin tänne tuntureille vaeltelemaan. Vähän jokien varsia heittelemään ja pieniä mettäjärviä. Kyllä ja on vähän erilaista maastoa kotopuolessa meille. Ei uutta hommaa, mutta kuitenkin semmoista, että ei ihan joka päivä päästä tekemään, niin on kyllä nättiä. Ja tultiin tosiaan hyvään tovin matkaa, käveltiin tänne ja semmoinen pieni jokipätkä heiteltiin. Ja ainakin voidaan sanoa, että taimenta seudulta löytyy. Kyllä. Taimeni oli liikkeellä. Että tänään lähdetään katsoa vähän sitten päivän teemana, että miten tuommoista luonnontaimenta kalastellaan ja minkälaisista paikoista sitä kannattaa täällä Lapin ja Pohjois-Suomen ja Ruotsin vesillä kalastella. Lähdetäänkö koittaa ja katsoa, että mitä päivä tuo tullessa? Kyllä, ei tässä malta kauempaa puhua. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Jes! Kastellaan vähän ensin sormia tosta. Ja kattokaa ne. Todella hieno kala. Siellä Jaakola-kala. Viides kerta toden sanoo. Äsken kyllä todella hyvä töötti ja tuo karkasia. Pari kalaa oli tuossa, vaihoin vähän pienemmän salaman, niin tuo noin. Sitten toi. Nyt tunsi, että tämä voisi olla päivän pohja tähän mennessä. Niin tuo, noin. On näin kyllä. Kiukkusia kavereita. On nyt jo. Come on! Hyvä. Sieltä. Siitä se tuli. Komia. Tuli niin tuo. On komea kala. Komia, 50 taimen. Oikein nätti. Taimen niin tuo. Päästetään se jatkaa matkaa niin tuo noin. Näitä täällä on. Täällä on niin tuo. Noin. Katsotaan tuleeko lisää. Niin. Siinä on päivän rekordi. Kyllä. Tästä lähdetään jatkaa. Paljon on kalaa, kun Rasmuksellakin on kiinni kuulemma. No niin, siitä se lähtee. Komia. No niin, mitkä on fiilikset? Elämä eka taime. Elämä ensimmäinen. Sinne, mutta tästä se päivä alkaa ja vaan sitten isompaa. Kyllä se edelleen siellä. Tässä on vähän heinikkoisempi ranta. Elä nyt sotke sinne heinikoihin taime. On komiampi. On. Komiampi niin tuo. Sulla on haavi siinä. Tunsiko löyni tuo noin? Oi! Se on päivän rekordi. Tää on päivän isoimpi. Tää oli komia. Komia. Ja pulska. Nää on komian värisiä. Siellä on kalaki. Kyllä. On niinku aivan mahdotonta. On muuten hyvän kokon, eikö se oo? Katohan.
On hyvä kala. Päivän rekordi vai? Taitaa olla aika lailla samaa kokoa kuin se mun ensimmäinen. Oi. Kyllä on päivä isoin. Onko? Onko? On se, on kyllä kieltä. On aika lähellä. Oi. Ja ihan erilaiseen uittotyyliin. Elikkä heitin tonne, näin molskahduksen, ei kiinnostunut, mulla on salama kiinni edelleen. Ja sitten vaan uusi heitto, ja niin nopeasti kelasin kun sai, ihan pintakalvossa, kävi välillä toi salama pinnaskin, niin pam, suoraan kiinni. Ja nyt tosiaan kun tää lähtee evääksi, niin tosta kolkataan tuolla kalamitalla, niin ei sitten kala turhaan kärsi. On tässä, kuulkaas. Se on 48 senttiä. Aivan uskomattoman nätti kala. Kävi tällä, ei jäänyt. Tuleekohan perässä? Tuli taas. Ei. Kaksi kertaa kävi lyömässä. Ei tota virve. Se on videolla. Se tälli tuli videolla. Mä kelaan tän. Väsyttelen rauhassa. Mitä? Niinku heinien sekaan. Pääsikö sille? Ollaan täällä tosiaan taimenien perässä vietetty päivä ja nyt ollaan tässä niinku ei vielä loppuhuipennuksessa, mutta tämmönen pieni rauhallisempi pätkä, niin katsotaan vähän välineitä läpi, että mitä me ollaan tänään käytetty ja mitä me ollaan näistä esimerkiksi opittu. Elikkä lähdetään ihan yksinkertaisesti vavasta ja keloista liikkeelle, mitä ollaan käytetty. Elikkä ylipäätänsä meidän täältä arsenaalista löytyy Spintupe Light ja Fastaren vavat, jotka on herkkäkärkisiä molemmat, niin ne on erittäin hyviä täällä. Sekä sitten toinen, mikä on ollut meillä tänään kovassa käytössä, niin on tämä Sensitive-sarja. Ja yhdistävä tekijä näillä vapasarjoilla on se, että täällä on herkkäkärki. Eli kun taimenkin on semmoinen kala, joka tykkää ottaa ilmalentoa, tykkää tehdä äkillisiä spurtteja, niin meidän vapa myötäilee sitä taimenen liikettä, jolloin se pysyy paremmin kiinni. Eli periaatteessa tämmöisillä ahvenvälineillä pärjää taimenkalas myös tosi hyvin. Sitten kun me mennään kelaluokkaan, niin meillä on tonniset kelat ollut täällä käytössä. Käytännössä sillä kelalla, että mikä tonninen se on, niin ei ole niin väliä, mutta meillä on tänään ollut Elite ja ne on toiminut kyllä tosi nätisti täällä. Siimoista sen verran, että kannattaa olla kuitusiima ja sanotaan, että vahvuudet 0-10 sinne 0-16 varmaan parhaimmat. Vähän riippuen siitä, että jos on paljon kiveä ja muuta, niin sitten vähän paksumpi siima ja sitten jos on tämmöistä niin kuin hiekkapohjaa tai muuta, niin voi käyttää vähän ohkaisempaakin. Siiman päässä sitten voidaan käyttää, esimerkiksi pintupeissa tulee tämä vaijerin mukana, niin se suojaa kiviltä, että tuo kuitusiima ei hankaudu poikki, tai sitten voidaan käyttää fluorotapsia. Ja sitten tosiaan, kun kalastetaan kuitusiimalla täällä meidän reissussa, mekin ollaan käytetty pelkästään käytännössä tätä kuitusiimaa, niin noi taimenet, niin sieltä tulee tosi vahva se ensimmäinen isku siihen. Se on melkein sydämenlyönti jää välistä, kun ne ottaa ensimmäisen kerran kiinni, niin jarru ei kannata olla ihan niin tiukalla, mitä se on yleensä. Että oikeasti tosi löysällä, että se tosi kevyesti tulee täältä. Ja sitten kun se väsytystilanne etenee, niin sitä voi pikkusen tiukentaa, kun se kala on ne isoimmat pomppunsa tehnyt. Mutta itse esimerkiksi tänään niin on koko päivän pitänyt samalla asetuksella, eli tosi löysällä. Ja kala saa päättää vähän enemmän mitä tehdään, mutta se pysyy paremmin kiinni. Ja tämäkin on itse asiassa semmoinen juttu, mikä me ollaan itse opittu reissujen aikana, että ollaan taimeniin käyty viime vuonna esimerkiksi kalastamassa ja jarrut oli kaikilla, sanotaan semmoisissa normiasetuksissa, niin siellä aika paljon karkutettiin kaloja niillä ekoilla kerroilla. Mutta sitten taas opittiin ja jarru löysällä, niin kala pysyy hyvin kiinni. Kuinka paljon sillä on tullut? No niin. Ai. Irtosko? Irtosko jäi tuohon ne kala. Oliko kala kiinni? Huijaaks? Liitsi ja ensimmäinen heitto. Heitto pitkälle ja saman tien. Ai jättä,
Ei oo vissi ihan turha uisti se. Jenssi, tiedätkö mitä vaatit seuraavaksi? Varmaan liitsi. Liitsi. Tässä on vähän hiljaisempi pätkä kuitenkin. Niin... Oh. Kommiasta sä tulit haavin kanssa, kun kaverilla on kala. Kyllä mä aina parhaani yritän. Hei, nyt hyppäs, nyt on äkki. No niin. Spin to Leeds. Tuli hiljaisempi vaihe ja mietittiin vähän, että millä se kala sieltä voitais saada. Ja... Eka vai toka heitto Leedsillä? On se vaan ihme kaveri toi jees. On muuten, jaksaa muuten vetää jonkun verran. Ei tiedä yhtään, mulla on aika löysillä tää jarrukin, mutta... Onko se yksi härä koukku siinä? On. Mä pidän yleensä näistä ihan koko ajan löysällä, en mä lähde kiristelemään sitä. Se saa mennä, jos se haluaa se kala. Nyt tulee kohti ja lujaa. Tänne penkalle. Hyvän kokonen on. Ei ole varmaan enkat, mutta on hyvän kokonen. Nätti taina. Komioita hyppy. Come on! Musta hopea liitsi ja heti naukas. Musta hopea liitsi eikä kyllä tarvinnut kauan arvuutella. Tää on sieltä. Niin kuin Norjan videolla sanottiin, niin peli ja vehje. Jatketaan samaa kaavaa täällä Ruotinmaalla. Eli kuten sanottu, niin 10-grammanen liitsi. Tämmönen tinseliperällä aika elosan näköinen varmasti kalankin mielestä tuolla. Ja, tähän naakasi. Peli ja vehje. Millaiseen uittoon oot? Ihan älyttömän nopea, ihan pintakalvoja pitkiä, ei mitään upotuksia tai mitään. Ja sekin on hyvä. Mut lajitunnistus taimeen, erittäin nätti yksilö ja sitten vaan nopeasti uimaan. Meillä on ruokakalat aika pitkälti kasassa, niin tää pääsee tänne kiusaamaan öttiäisiä. Ja siellä on kala taas. Kolme kertaa kävi kiinni ja sitten löi. Mikä Jenssi tää spintupea? Mikä tässä? Mikä tää on? Natural. Se lähti siitä. Ja sitten näistä vieheistä, mitä ollaan tänään käytetty, niin kärki duo oikeastaan kaksi erityyppistä viehettä, eli Jasu Salama sekä 9 että 12 grammasena. Ja näissä parhaat värit on ollut tuommoinen kulta ja sitten oranssi. Ja sitten siinä on vähän ton oranssin kanssa ollut punaista tai mustaa, silleen niin on ollut väliä, mutta tämä oranssi varsinkin on ollut tosi hyvä tänään. Ja tämähän on tullut tosi, sanoisin, että suurin osa varmaan silti tälleistä. Mutta sitten tapahtui peliliike, eli Salama ei enää jossain kohtaa. Sitten kalat, ehkä täälläkin ne on fiksuja kaloja, ne oppii tunnistaa, että kun tarpeeksi kauan lentää samanlainen, niin sitten tarvitaan vaihtelua. Ja sieltähän se löydettiin, niin kuin aluksi puhuttiin, niin spin tupe. Ja tänään on tosiaan punaisen ja oranssin sävyt toiminut hyvin, ja niin oli myös spin tupessa, eli tähän tuli taimen tähän punaiseen spin tupeen. Ja sitten toinen oli musta hopee, mikä tuli hyvin. Eli siinä on kaksi päivän ottiväriä spintupeissa, mikä on toiminut hyvin. Ja niin kuin aiemmin tuossa mainittiinkin, niin nämä on siitä tosi kivoja tällä. Täällä on tämä fluorotapsi esimerkiksi valamiina. Niin sun ei tarvitse itsestä siihen solmia. Ja sitten näissä painavimmissa versioissa on tämä teräsvaijeri. Niin tämä helpottaa tosi paljon noiden kivien kanssa. Tässäkin on rantakivikkoa paljon, niin se kuitusiima ei pääse hankautumaan siellä poikki, eikä tule sitten menetyksiä. Ei kaloja eikä viehe. Sitten yksi, mitä on paljon meidän reissulla kans käytetty, esimerkiksi tämän kesän aiemmalla reissulla toi hyviä tuloksia, niin on tämä Holma Vaappu. Näitä käytetään paljon, eli nämä lentää suhteellisen hyvin. Näissä on hyvä tartuttavuus ja nämä ui noin 1,5 metriä, mikä on esimerkiksi täällä tosi hyvä, kun tuo ranta on vähän matalempi ja se penkka lähtee sieltä sitten syvemmälle. Niin tämä on oikein hyvä uintisyvyydeltänsä näihin hommiin. Ja sitten toinen, mitä paljon käytetään, niin on lusikkauistimet. Tässä on esimerkiksi Jalo, mutta sitten myös löytyy seppälusikkauistimia, ja näissä ehkä omat suosikit on semmoinen 6-9 senttiset koot, mitkä on niitä parhaimpia, kun kalastetaan taimenta joella tai järvellä. Päivä on pulkassa ja tänään oltu taimen jahdissa, ja mikä on äijillä fiilis? Ihan hyvät fiiliset. Taimet lähdettiin hakemaan ja taimen tuli. Ei ollut tyhjä reissu ensinnäkään, että se on ihan tälleen koko viikon reissulle ihan hyvä alku. No mitkä oli sulla niinku odotukset, ootko sä ennen saanut taimenia ja mitä opeit uutta tämmöisellä reissulla? No en oo taimenta ikinä saanut, että se oli niinku, että sitä lähdettiin hakemaan ja sitä lähdettiin opettelemaan, että kuinka sitä saadaan, niin lipalla ja spintupella sitä saatiin.
Ne toimii. On. No mites Rasmukselle? Sitä saatiin mitä haettiin. Ei muuta. No opeeks sä jotain uutta? No että ihan tosta pintakalvasta vaan tuolla pinturilla noita taimenia oli ihan mukava perhalla hakea, mutta ei siinä ihan uutta itselle kokonaan tää taimenen kalastus. No mitäs Jenssi, meidän Lapin käynnin konkari, saiko Jenssi mitä uutta oppii, että menikö kaikki vaan niinku vanhaa? Ei, kyllä aina oppii jotain ja tavallaan no lähdetään nyt siitä liikkeelle, että ihan uskomaton päivä, että yksi on elämäni parhaimmista taimenpäivistä, ellei paras. Ja pistää ylipäätänsä aika sanattomaksi, mutta uskomaton päivä ja siis se, ehkä se pintakalvojuttu oli se isoin oppi, että kyllä se tavallaan on monesti kelannut paljon hitaampaa, mutta nyt osas tilanteissa varsinkin niin ihan pintakalvossa ihan hirveällä raivolla sitä lippaa esimerkiksi eteenpäin siellä. Ja samassa pintupessa, kun pintupelläkin on tottunut sitä vähän jikaustyyliin käyttämään paljon enemmän niin kuin joella, niin ihan vaan suoraan sitäkin raivolla pintakalvossa, niin kalaa tulee. Ja joku miettii, että miksi sitä uitettiin raivolla pintakalvossa. Täällä on todella kirkkaat peet ja vesi on 19 astetta lämmintä. Eli silloin kun vesi on lämmintä ja se on todella kirkasta, niin se kala, jos se pääsee liikaa miettimään sitä viehettä, niin se ei ota. Mutta silloin kun sä kelaat sitä todella kovaa, niin se ärsyttää sitä kalaa. Se on niin kuin lohen kalastuksessakin monesti, niin jos se lohi pääsee tai mikä kala vaan liikaa miettimään sitä uistinta, niin ei se ota. Mutta silloin kun se viehe kulkee kovaa, niin silloin se ärsyttää sen kalan iskemään. Eli se kannattaa aina muistaa, että yleensä on perussääntö, kun kalastat, niin mitä lämpimämmät on vedet, niin sitä kovempaa pitää uittaa vieheitä. Se on niin kuin koskee hauven kalastuksessa, koskee lohen kalastuksessa, koskee taimenen kalastuksessa, että se kannattaa ottaa huomioon. Se on eri asia, niin kuin sitten nyt taas kun kalastettiin pintaperhollakin myös tänään, niin se jäljittelee taas sitä luontaista hyönteistä, mikä lilluu siinä veen pinnassa, niin se ottaa siihen, eli se on sitä sen niin kuin, siihen se ottaa niin kuin ruokaillekseen, mutta sitten isompaan vieheen se ottaa ärsytykseen. Ja sitten sen takia se iskee siihen. Että se, mitä on tässä vuosien varrella oppinut kalastuksesta. Kyllä, se on ehkä ihan hieno tieto myös ja tämmöinen ajatus, että ei ole väliä kalastako merikarvialla Satakunnassa vai tukko ihan tänne pohjoiseen, niin esimerkiksi veden lämmöt vaikuttaa sen kalan käyttäytymiseen aika samalla lailla ja saalistusviettejä yritetään herätellä. Ihan just, samat lainalaisuudet päättyy aika monessa, että kalastetaan Etelä-Suomessa tai Pohjois-Lapissa, niin pohjoisten kalavesillä, niin pitää ottaa ne samat asiat huomioon. Että se luonnon olosuhteet määrittelee meille monta tekijää ja sitten meidän pitää vaan miettiä ja katsoa ne vieheet ja ottitavat sen mukaan. Kyllä, ja epäonnistua tarvittaisiin 1010 kertaa ennen kuin löytyy se oikein, mutta sitten kyllä yleensä palkitaan lopuksi, kun jaksaa vaan yrittää. Kyllä, tämmöisistä huikeista päivistä pitää olla nöyrin mielin, että me saatiin useampi luonnontaimen elämys kokea, ja nämä on täällä luontaisia, ja ne on villejä, ne taistelee. Kyllä sen niin kuin huomasi, kun tuohon loi vastarin virveliikin, niin tuntui välillä, niin kuin, että joku olisi napannut sen vavan sulta kädestä. Kyllä, eikä siinä yhden käden kalastusta ei täällä ihan hirveästi harjoitella. Että kyllä siinä pitää hereillä olla ja valmiina siihen kalan tulla. Taimen kyllä pystyy tuommoinen 50 senttinenkin niin laittamaan aika kovaa hanttia. Kyllä, kyllä. Hei, se oli tämmöinen seikkailu meillä tällä kertaa. Sitä ei tiedä, mihin taas meidän seikkailut jatkuu. Kannattaa seurata meidän YouTube-kanavaa ja olla meidän mukana. Niin me ollaan nyt useampi päivä pohjoisissa reissussa, että sitä ei tiedä, mitä seuraavat videot tuo tullessaan. Tervetuloa seuraamaan. Morjens. Morjens.